No terve. Täällä on melkein kapteeni Suurleuka, mutta nyt se ei. Nyt tässä on joku. Aha, minä keksin heti, mistä on kysymys. No niin. Nyt täällä on Suurleukan kapteeni. Morjes. Mulla on tällainen pieni pussukka tässä näin. Siitä jo voi ehkä havaita, että siellähän on todennäköisesti jotain sikareita. Tarkempi tutkiminen paljastaa niiden olevan toskanelloja. Ja otetaan täältä nyt testattavaksi tällainen hyvinkin erikoinen tapaus. Nyt koska minä en ole käynyt Italian tunneilla riittävästi, niin en osaa lausua tätä, mutta siis se on suklaa. Eli laitetaan tuohon nyt, että koskaan on toskanello suklaati. Eli hän, siellä on vielä 2 pötköä jäljellä. Lähdetään nyt testaamaan, että onko näistä mihinkään. On nostettu Kreetalta tuossa alkukesästä, kuten ehkä noista teksteistäkin voi päätellä. Aika mukavan tämmöinen pehmoinen ja sitten ei muuta kuin haistellaan. Tuoksu itse asiassa on hyvin suklainen, myös vaniljainenkin ehkäpä. Kylmä maku on hyvin semmoinen teollisen suklainen ja aavistus wunderbaumia ja pehvahjukea. Lupaa siis hyvää, mutta nyt lähdetään testaamaan. Kyllä tämän tunnistaa heti toskaanoksi. Melko runsaat savut ja hyvin maukkaat sellaiset, mutta suklaati tässä nyt ei ainakaan ihan päällimmäinen ole. En ehkä aavistus kuin mielikuvitusta käyttää, mutta hyvin savuinen ja toskaanomainen. Tosi pehmeä ja mieto, jopa makea. Tää on itse asiassa pirun hyvän makunen, vaikkei niinkään suklainen. Mut katsotaan tos, ei tässä nyt vielä osaa sanoa mitään, tässä on niin paljon kaikenlaisia makuja. Katsotaan kohta. Täällä on nyt toskanellon suklaati siinä puolivälin tienoilla. On tää aika hyvän makunen. Tää on jonkun verran suklainenkin, jopa kyllä nyt on ruvennut löytymään. Mutta erityisen makea ja miellyttävä poltella. Ja näin pieneksi sikariksi palaa yllättävän kauan, mutta sehän nyt on tiedettykin jo. Siellä on muuten grilliskärinen, kärisee pekonit ja jotain mustunutta kanaankin sieltä taitaa löytyä. Täällä on vain tämmönen tavallinen grilli, ei ole esimerkiksi kullattu grilli. Katsotaan, että kuin loppuu, sen pystyy polttamaan ja heitetään sitten jonkun näköinen artioaineelle. Tuli niin reväkkä lähtö polttelee sikari äsken, että jäi hattukin sisälle, kun kävin syömässä. Tää on nyt kuitenkin tullut tiensä päähän tässä. Makku on edelleen hyvä, mutta se alkaa polttelee huuliin. Jos tää on suklaasikari, niin hirveästi ei ole suklaamaku ollut, mutta kyllä on pien häivähdys ja mielikuvituksella on sitä saanut kyllä reilusti lisää. Kaiken kaikkiaan kuitenkin tosi hyvä, hieman maan läheisyyttä, jopa turvettakin, mutta lähinnä makeita makuja. Kahvinkin aromeita oli. Yllättävän kauan se on kestänyt näin pienikokoiseksi sikariksi. Palannut hyvin, mutta nyt se alkaa sammuilemaan näköjään. Kyllä, mutta sanotaan, että sellainen, no ylipäätään kyseisen merkin ystävät varmasti pitävät tästäkin. En nyt usko, että ei tossa niin mitään erityisen voimakkaita makuja ollut kuitenkaan. Kun suklaasikarit nyt yleensä on vähän mitä sattuu, mutta kyllä tässä nyt oli kaikki mun mielestä aika hyvin kohdallaan. Vähän erikoisiahan nää on, mutta tää on italialainen laatutuote silti. Sanotaan, että semmonen 7.70. Ihan jees, mutta ei tää nyt hirveästi säväyttänyt kuitenkaan. Mutta hyvä se oli silti alusta loppuun asti. Suosittelen ostamaan näitä rasian tai pari, jos satut samaan käsiin.